olisi koneen 10-10G. G, ja tää nyt tuli vähän niinku yllätyksen koko koneet joutu tätä ajamaan. Mä olin raivaamassa, kun pomo soitti, että olisi tämmönen kone, että vois mennä ajamaan. Ja tuli sit, tai tuotiin eilen tää kone tän mettää, ja eilisestä asti nyt sit tämä härpäkkeen kanssa ajeltu. Ja to kokeiltu nyt sit kärkiohjausta ja pakko myöntää, että olisi tarvinnut ilmeisesti kokeilla jo siinä 12-10. Kyllä eilisen tämä päivä nyt ajellut tämän kärkiohjauksen kanssa. Voi Jeesus, että toimii hienosti. En tiedä, oliko viimeksi vähän sitä ajattelutapaa, että ei se sitä vanhaa mallia voita, mutta kyllä tää nyt kun tämän kanssa on ajellut, niin ei voi muut kuin kehuu. Ei sitä turhaa monet kehunut, kyllä se niin hienosti näyttää toimivaa. Eli kärkiohjaus tarkoittaa siis, ketä ei tien, niin jatkopuomin nappulaa ei tarvi itse käyttää lainkaan, eli se anturit haistelee ja tietokone tietysti siinä mukana, että siellä on taitos ja nostos ja missä niitä antureit sit mahtaa ollakin. Tänä risu puitu kasalta tänään. Ainoa mikä nyt huono puoli, mikä tästä nyt on heti löytynyt, niin karikkojen sijoittelu. Siinä ei ole niinku järjen häivääkään. Toi yhden karikan saisi tuupat on ihan taakse. Ei tää, jos kuormankin purkaa, niin se on aina tossa edestä. Sä saa nopeasti sitä kasalta vietyä lankaton kuormatella, kun tarvii aina yläkautta sinne viedä. Teemu vähän taas risua ajettu sit sinne sekaan. Joo, ja tässä tulee tuon kärkiohjauksen mukaan tulee noin päätyvaimennukset, mitkä on kans piru hyviä. Ei voi sanoa, että toimii niinku junavessa. Toimii oikeesti hyvin. Tää on pääsääntöisesti tää leimikko oikeastaan täältä männikköä. Tässä on niin pieni kohta, missä on muutama kuusi ollut. Ja meillä ei ole hetkeä ollut kyllä tämmöstä näin hyvää harvennustyömaata. Eipäs kun perkulle olipas meillä. Vedetään sanat takaisin. Mut joo, tässä nyt kolmisen viikkoa on tullut raivailtua ja sitten tuli tänne niin sanotusti, ei nyt hälytys, mut vähän niinku piti jatkaa vielä harvennus kuin raivaus. Katsotaan nyt tuleeko
tuleeko taas semmonen hetki sit taas tässä, että tota, tarvii mennä taas takas raivaamaan. Toivotaan nyt, ettei sitä ainakaan kauhean kuumat kelit. Nyt oli niin piru hyvät ilmat. On raivaamassa, että oli aamusti oli vähän niinku oli pakkasti ja päivisi se sit kyllä aika lailla lämpös. Kyllä se raivaaminen hyvin siiviä luonne. Jos kauhean kesäkuumalla pitää ruveta raivaamaan, niin siinä tarvii sit jo mennä yötä myötä heti kun vaan näkee, niin ei siellä muuten pysty olemaan. Toivotaan nyt, että näitä konehommia tähän nyt konehommiin olisi. Yksi ajokone nyt lähti risuajolle. Se vapautti sitten niin sanotusti ringistä. Ringistä vähän niin kuin ajo, tai puun ajoa sitten taas lisää ajokoneet. Mutta sitten taas kun hakkuumäärät on mitä on, niin se on sitten taas, onko kaikilla ajokoneilta ajamista ajokoneilla. Joo, ja tästä kymppikymppikeestä, niin oikeastaan mitään tietoja en tiedä. Mitään teknisiä tietoja tai mitään muutakaan ihmeellistä. Eilen kun piti ruveta tankkaamaan, niin eteen ruvetaan polttoainetankkiakin tai tankkauspistettä, että mistään härpäkeestä tankataan. Ja päävirta kytkin ennen kuin ajettiin tää lavetileille, niin sitä eteen, mutta se on muuttunut semmoiseksi pieneksi keinovivuksi vaan, että ei ole enää normaalia päävirtakytkintä, semmoista mikä käännetään päälle. Näissä on semmoinen normaali pieni keinovipusysteemi, että se on ihan hyvä systeemi, että pidemmäs juoksussa sitten näkee, että millainen toimiiko ne yhtä luotettavasti kuin noin normaalit päävirta katkaisijat. Eikä totakaan ne olisi voinut tuohon samaan kanssa. No eikä se. Ja edestänsä nyt ei olekaan teloja. Ja tämmönen maasto nyt pieni, enkä mä tiedä, ei ne varmaan näihin pienempiin koeajo vehkeisiin, niin en tiedä millain. Eipä tässä nyt mitään teloja tarvii, sillä lailla tuo juttu kuulin, että oli viime viikolla tämä kanssa pirun pehmeen laajettu ja Jos pehmeästi tarvii ajaa, niin kyllä voittaa sit satanolla monen muu saman luokan ajokin. 12 kymppiä nyt tietysti, mitä itse on tullut eniten ajeltua, niin ei voi verratakaan tietysti. Mut jos harvennuksia pelkästään joutuisi ajamaan ja tai saisi päättää, kummalla ajaa tällä vai 12-kympillä. Vaikka ne 12 on virusti isompi kuormatilaa kuin tässä. Mutta kyllä tää niin paljon näppärämmä olosesti täällä harvennuksilla menee. Ei tarvitse koko aikaa kyttäillä. Kui tiukka mutka tulee. Tai osuuko karikappuu. Vaikka nyt meilläkin velssi kuormatilan tai joko tai noissa 12-kymppeissä on, mutta niihin on laitettu pienet stopparit, ettei se nyt pienimpää tilaa mene se kuormatila. Se olisi varmaan muuten sama kokoinen kuin tää 10-kympin kuormatila. Siinä mielessä, mutta siinä olisi sit vaan 12 sen jälkeen kaksi vaihtoehtoa kuormalle. Tässä
mänty tukkii täällä. Ja mut hyvältä tuntuu, sanotaan, että ei täällä ajais kyllä ihan mielellään harvennus. Katsotaan nyt, mitä tää kesä tuo tullessa, että ajanko koko kesäajokonetta vai saadaanko Jori kanssa hakata kahta vuoroa motolla vai mikä. En tiedä yhtään mikä niin kuin tulee olemaan. Riippuu niin paljon just niistä hakkuumääristä. Mihin toi korona nyt sit toista kehittyy. Toivotaan nyt, että se alkaisi pikkuhiljaa loppumaan ja pääsisi niin normaali elämä. Normaali elämäpiiri taas alkais vähän markkinat vetämään sun muutet. Jenkeissä ja se yksi pölhö nyt tietysti tuputtaa kaikki käsidesiaineet suoraan suoneen kaikille, mutta katsotaan. Noi helsinkiläisetkin nyt saisi melkein pysyy vaan siellä kehäkolmosen sisäpuolella melkein paremmin. Ei lähtis nyt mökeille. Tästä sitten pikkuhiljaa alkaa luonaamaan. Oudolta se taas tää tuntuu, tää yllätys, se ajokoneella ajo. En tiedä, auttaako siinä vähän se, että oli se kolmisen viikkoa raivaamassa. Ei tullut suoraan motohytistä tänne. Ei ollut sormet sit niin sanotusti motonapeissa. Muutama tuttu on kysynyt tosta kärkiohjauksesta. Ei se voi toimia sillä, että tuo ei mitään nappuloit paine, pakkohan siinä on, mutta ei se sitä muuten voi tietää se tietokonekaan, mutta kyllä se, kun ne anturit on oikeassa paikassa, ne on siinä oikein asennettu ja ohjelmoitu, niin kyllä se vaan pakko myöntää, kyllä se vaan hienosti toimii. Kyllähän siinä on kuorma, kun on niin lyhyt ajomatka, niin turhaa sitä. Mitä kukkukuormaa rupeaa tekemään? Maasto nyt aika lailla, ei nyt täydellinen ihan, mutta ei nyt paljon siitäkään. Pieniä kiviä nyt vähän on, vähän nyt edes kallistelee, että vaikuttaa edes mettään. Että ei nyt ihan ole semmonen yyterihiekat sentään, mutta ei nyt paljon kaukaan siitäkään. Näppäimistä
näppäimistä joku päivä laittanut muutamia niistä samalla video tietysti motossa siinä olisi jotain järkeä, mutta tietysti tällä ajokoneessa näistä on mitään nappuloa, niin joudun painamaan muuta kuin noita vipuja tuossa veivaamaan. Niin, katsotaan sitten kun menee motolle taas joskus tulevaisuudessa takaisin. Jos sitten jonkinnäköisen video tekisi siitä asiasta. Tietoa, minkä kokoinen työmaa tämä mahtaa olla. En ole motokuskikaan kanssa sen enempää siitäkään asiasta höpötellyt. On tässä ilmeisesti pinta-ala. Purkaata kuormane. Täällä on tuohon purkamiseen erillinen purkumoodi. Eli tarkoittaa tuohon kärkiohjaukseen just, niin se purkumoodi tai toi nosturi jatkopuomi käyttäytyy silloin eri lailla kuin kuormaa tehdessä, että se ei tota jatkopuomia niin paljon silloin käytä. Tai samassa mittakaavassa, mitä tuolla kuormaa tehdessä. Sekin näyttää kyllä pelaavaa aika hienosti, kun vielä tottuu siihen. Mutta nuo karikat on kyllä, ne on asennettu, mä en tiedä mikä järki niissä on ollut asentaa ne tommoseen noin lähellä toisias. Varsinkin kuorma purus, kun et sä näe niitä karikoit, niin aina se osuu siinä karikkaan. Kai se kun tarpeeksi kauan ajelee ja siihen karikkaan hakkaa, niin äkkiä varmaan tottuu. Mun mielestä se olisi kyllä tarvinnut suunnitella paljon paremmin. Hiljainen hetki taas tämän keskittymään. Mitäköhän tästä nyt taas seuraavaksi No voimaa tässä muuten on. Mä en tiedä, tuntuu, että tässä on paljon enemmän suhteisvoimaa mitä 12-kympin nosturissa. Tuntuu, että siitä loppu puhti heti kättelys. Ja täällä saa ottaa niin paljon kouraa kuin vaan vähänkään mahtuu. Eikä tietysti saa ottaa 12 senkin, mutta tämä koko luokka hämmentää. Tämä on kuitenkin 2 kokoa pienempi kone ja tässä on kuitenkin voimaa suhteessa näin paljon, että toi ei tämä ainakaan millään tavalla missään kohtaa hyytynyt, vaikka täysin tukkikuormia tai tukkikourallisia tai kuitukourallisia ottaa. Tämä menee ihan niinku sukkasillas tämä nosturikarset. Kyllä täällä isoakin tukkii voi kyllä pistellä menemään ihan huoletta.
tos kun olis toi karikkarivi. Karikkarivi tuolla takana osasta. Pystyis toi koura tuomaan tosta keskeltä. Mäntytukki mukaan vielä tuolta. Joo, tää nyt oli tämmönen video. Tämmönen video, ettei nyt tullut tämä pidempi tästäkään. Tästäkään, mut ehkä tämä sit jaksaa kattoo helpommin loppuun, kun ei oo. Ei oo tunnipituinen video. Mut joo, kone toimii hyvin ja kärkiohjaus toimii hienosti. Mikäs tässä ajellessa? Päivän jatkossa. Moro moro.